Matkustin yksin Koreaan ottaakseni mittaa maailman terävimmästä kärjestä yhdessä maailman kovatasoisimmista taekwondo-kilpailuista. Mutta ennen kuin pääsin kilpailemaan, päädyin koukkaisemaan Korean etelärannikolla Busanissa. Tervetuloa seuraamaan matkaani. Tämä on Fop Taekwondo. Tervepä terve. Nimeni on Christian ja olen kisannut taekwondossa ympäri maailmaa ystävieni kanssa lähes vuosikymmenen ajan. Poikkeuksellisesti lähdin tällä kertaa matkaan yksin. Mukanani vain yksi reppu täynnä treenivaatteita ja kuvausvälineitä. Yleensä kisamatkoilla emme kerkeä näkemään muuta kuin lentokentän, hotellin ja kisahallin, joten tällä kertaa haluaisin ehtiä hieman myös näkemään enemmän Koreaa. Sen vuoksi päädyin aluksi Korean etelärannikolle Busaniin, joka on Etelä-Korean toiseksi suurin kaupunki, jolla on pitkät perinteet kalastuksessa ja toimien satamakaupunkina. Asustin somassa Airbnbissä ja tutustuin sattumalta paikalliseen, joka oli niin ystävällinen, että hän päätyi näyttämään minulle kaupungin parhaita puolia ja turistikohteita. Pitkään en Busanissa ehtinyt lomailemaan, sillä minun oli matkustettava Chungcheoniin, jossa Korea Open tänä vuonna järjestettiin. Kätevin tapa matkustaa Korean halki on junaverkoston avulla. Korean junaverkosto on erittäin toimiva, ja Seoulin metroverkosto monimutkaisuudestaan huolimatta on mielestäni kätevin tapa matkustaa Korean pääkaupungissa. Chungcheon sijaitsee Seoulista jonkin verran itään. Heinäkuun ilmasto oli kuuman kostea, ainakin suomalaiselle. Rekisteröinti tehty, nyt etsimään ruokaa, niin jaksaa huomenna sitten kisata koko päivä. Huomenna on Boomsen ja Freestyle Boomsen aika. Erittäin kova tasoiset kilpailut tulossa. Kovempi taso todennäköisesti jopa kuin maailmanmestaruuskilpailuissa, koska siellä ei ole vain yksi jokaisen maan huippuedustajaa, vaan täällä voi olla nyt esimerkiksi Koreasta monta kymmentä aivan maan huippua. Freestylissa mulla on 18 sarjassa muistaakseni ja yksilössä perinteisissä jopa yli 80 osallistujaa. Tässä itse asiassa oli koko huone-esittely. Tää on yksi huone, jossa pelkkä sänky. Kylpyhuone kautta WC on tämmöisestä pikkuovesta. Ja siinä on vessa sekä suihku. Suihkuläpyskät kuuluu kämppään. Kämppään kuului lisäksi myös ulkokeittiö, joka oli myös muiden asukkaiden yhteisessä käytössä. Taitaa olla aika mennä nukkumaan. Hyvää yötä. Huomiseen. Hyvää huomenta. Kilpailupäivän aamu. Kahvia naamariin ja kisa paikalle. Tänään lähtee. Pitkä päivä luvassa. Vaikka matkustinkin yksin, oli onneksi kisoissa myös muutamia tuttuja Euroopasta sekä Koreasta. Koreassa Boomsi-kilpailuissa kilpaillaan vastustajan kanssa samaan aikaan, ja tuomarit antavat molemmille pisteitä, ja toinen pääsee aina kierrokselta jatkoon. Olen kisannut samanlaisella formaatilla ainoastaan ranta-taekwondossa, jolloin toki oli vain lippuäänestys, että kumpi pääsee jatkoon. Ensimmäinen vastustajani oli tietenkin korealainen. Olen suhteellisen tyytyväinen suorituksiini, vaikka niillä valitettavasti seuraavalle kierrokselle päässytkään. Maha täyteen riisiä ja kimchiä. Niiden voimalla nyt heti freestylaamaan. Oli vaan lyhyt tauko tässä nyt ja päästään kohta tykittämään. Olin innossani freestylista, mutta myös hieman kauhuissani, kun huomasin minkä tasoisia kilpailijat Koreasta olivat. Lähdin kuitenkin pitämään hauskaa ja esittämään uutta freestyle-koreografiani vielä isommalle kansainväliselle yleisölle. Hissikoreografiani herätti jopa hieman huomiota korealaisessa taekwondo-mediassa. Yksin matkustaminen meinasi koitua kisoissa ongelmaksi, sillä kisajärjestäjät eivät meinanneet päästää minua kisaamaan ilman omaa valmentajaa. Onneksi eräs japanilainen valmentaja oli niin ystävällinen, että hän päätyi seisomaan kulmaani freestylini ajaksi. Valtava kiitos vielä hänelle. Omien kisasuorituksieni jälkeen pääsin vielä nauttimaan freestyle-finaaleista. Jos haluat nähdä Korea Openin freestyle-mitalistien kokonaisia freestyle-suorituksia, ne löytyvät nyt myös Fopin YouTube-kanavalta.
erittäin hienoja freestyle- ja perinteisiä suorituksia. Ja oli kyllä tosi inspiroivaa nähdä, että miten älytön se taso on. Tyytyväinen vetoihin, oli kunnia ja siistiä päästä kilpailemaan aivan maailman ykkösiä vastaan. Oli myös erilainen kokemus olla tällainen täysin yksin kilpailuissa. Kyllä tässä vähän tuli ikävä suomalaisia ja muita eurooppalaisia kilpailutovereita. Hyvä kokemus tämä näinkin. Kiitos kun katsoit. Seuraava video mahdollisesti Kroatiassa. Kohti MMA. Fokia. Kiitos paljon kun seurasit matkaani. Nähdään seuraavassa videossa. Fuck yeah!